SM-liigan pistepörssin top 10 on pelaajia 8 eri joukkueesta sulassa sovussa. Kirkkainta kultakypärää kantaa Tapparan Jori Lehterä, joka on tehtäillut 41 ottelussa 49 pistettä. Kehitys on ollut huima, sillä B- ja A-junioreissa pistepörssin voittanut Lehterä kokosi viime kaudella samassa ajassa 21 pistettä vähemmän ja keikkui pörssissä siellä 22. Pienin pistemäärä, joka oikeuttaa tällä hetkellä kultakypärään, on Saipan Shane Toprovskin 27. Sputnik Enstori löytyy pistepörssistä sieltä 34. Puolustajaosastolla Ilveksen Markus Seikola pitää piikkipaikkaa hallussaan jo toisena vuotena peräkkäin. Seikolan 30 pistettä selittää suurelta osalta se, että Ilves puolustaja on laukunut maalia kohti tällä kaudella yli 100 kertaa enemmän kuin kukaan muu liigapelaaja. Seikola on tosin puolustajien top 10 ainoa pelaaja, jonka plus-minus-sarake on miinuksen puolella. Maalipörssin kärjessä 22 osumalla on yllätysmies Porista, Marko Luomala. Vaasalaislähtöinen Luomala onnistui luomaan viime kaudella samassa ajassa vain 7 maalia. Plus-miinus tilastossa 2 on ylitse muiden. Lukkopuolustajat Tomi Pettinen plus 25 ja Harri Tikkanen plus 24. Kovimmassa pakkaslukemassa miinus 17 värjättelee HIFK:n ulkomaalaisahdistus Dale Clark. Maalivahtitilastossa kärkipaikkaa pitää hallussaan tulokas kaksikko, mikäli kanaalikaupungin kotikonnut Kasanin Vaasa-elämään vaihtanut Petri Vehanen jätetään laskuista. Ässien Jussi Rynnäs ja Lukon Antti Raanta ovat pysäytelleet kiekkoja kovimmilla prosenteilla. Pahojen poikien listalla pelikanssin Sami Helenius on ylhäisessä yksinäisyydessään 176 rangaistusminuutilla. Helenius on jäänyt 7-vuotisella SM-liigaurallaan vain yhdellä kaudella alle 100 jäähyminuutin. Työtapaturma sattui viime vuonna Glenn Hanlonin pyhäkoulussa, kun rangaistusminuutteja kertyi vain 76.